Tuota, miten olisi tänään semmonen kukkakaalikeitto? Ei. Mitä sä haluat? Osta jauhelihakastiketta ja Jepo haluaisi nuudeleita. Okei. Okay. No tehdään sitä. Se kuulostaa oikein. Meillä on sipulia. On. Meillä on valkosipulia. On. Sieniä. On. Check. Sitten me ei tarvita kuin jauhelihaa. Ja maitotuotteita. Ja ne täysin hyvä nuudeleita. Okei. Okay.